Se on kesä saapunut tänne Suomen pohjolaan ja ulkona hätyytellään plus 30 celsiusastetta, mikä on aivan jäätävän kuuma. En nimittäin ruveta täällä sisällä tuolla boralla tekemään sapuskaa, koska kuuma. Niin nyt mennään sitten grillin voimin ja ruvetaan maistelemaan tuota grillimakkaraa, uusia perunoita ja muutamaa muuta lisäsörsseliä. Ja makkaroksi on valittu ihan perus atrilli, kaikki tietää. Niin perusmakkara kuin voi vaan makkara olla. Ja halvin sellainen, niin on siinä nyt sitten vertailukohtana. Sitten on tämmönen Kariniemen uutuusmakkara Buffalo. Buffalossa on lihaa 29%, lisäksi on laktoositon sekä gluteeniton ja runsas proteiininen. Buffalon mausteita on muun muassa sipuli, valkosipuli, tomaatti sekä chili. Buffalo oli jossakin IS- tai IL-testeissä rankattu parhaaksi makkaraksi ihan tänä vuonna 2023, niin haluan nähdä, miltä se oikeasti maistuu meinkäläisen suussa? Onko se parempi kuin esimerkiksi toi kapanossi? Ja kapanossista puheen ollen kolmantena makkarana meillä on täällä ranch. Kapanossia kerrotaan, että se on savustettu grillimakkara ja mausteina muun muassa sipulia, tomaattia ja chiliä. Kapanossin lihapitoisuus ei yllä ihan ton Kariniemen kananpojan tasolle, eli tässä on vain 75% lihaa, kun Kariniemes oli 29%. No, mutta seuraava kysymys on, että paljonko siinä atrillissa on sitä lihaa? No, siinähän on kokonaiset 16% sekä lihaan ja lihaan verrattavia valmistusaineita 57%. Kaupasta löytyy tämmöistä paner cheesea, niin ajattelin, että tämä paner cheese voitaisiin tuossa grillissä vähän kärväyttää sekä pienin tänne grillikasvisten sekaan. Sellaiset on suunnitelmat tänään ja pistetään grilli lämpeämään, kattilaan vesi kiehumaan, vähän suolaa sinne ja sitten noi uudet perunat kypsymään. Avataan toi grillikasvisboksi. Tuoksuu ihan kasvikselle. Tästä taitaa olla porkkanaa, lanttua, palsternakkaa. Sitten porkkana, lanttu ja palsternakka saa ton grillijuuston, eli paner cheesin kaverikseen. Mä vetelin ne tosta tommoseksi sliceiksi. Mä luulen, että jos ne on niinku tota luokkaa nämä slicenderokset, niin nämä on ihan oikein hyviä. Ne voi vaikka siinä grillissä vähän pyöräyttää. Tästä se lähtee, kun on grillikesä ja grillisapuskat. Uudet perunat mulla on ihan voissa. Ei ne mitään muuta siihen kaverikseen tarvikaan. On hyviä. Sitten maistaa tuo juusto. En tiedä, olisiko tätä pitänyt oikeasti maustaa jollakin. Mutta mitähän se selviää. Joo, ehdottomasti maustaa. Tämä on aika neutraali mauton, just niin kuin raijustakin. Mutta ehkä vielä mauttomampi, jos vaan voi olla. On kyllä tosi mitään sanomatoja mauto. Mauton juusto. Ei. Sitten kapanossin vuoro. Jaa, ei mikään kauhean mausteinen. Mutta mun mielestä koostumus oli aika kiva.
Sitten otetaan vähän sinappia ja ketsuppia siihen ja uusmaisto. Cabanossi Ranch on kyllä aika hyvä. Mä vähän jopa yllätyin. Jossain arvostelussa tätä saatettiin vähän ehkä mollata jopa. En tiedä, vai sattuuko mulle vaan hyvä yksilö tähän käsille, mutta ei tää muista mikään huonoa. Jotenkin mä odotan nyt tältä Kariniemen buffalomakkaralta tosi paljon, koska mä oon aikaisemminkin maistanut noita Kariniemen makkaroita ja mä oon tykännyt niistä ihan sikana. Hyvältä näyttää buffalo, mutta miltä se maistuu? Muutama kuin semmonen pikkuinen möykky maistui tuossa pureskellessa, mutta toivon, että se oli vaan ihan vaan puhdasta sattumaa. Jotenkin toi buffalon jälkimaku ei oo ehkä ihan eniten mun mieleen. Mä en tiedä, onko se joku paprika vai mikä. Mutta jotenkin se vähän latistaa tota. Jaa, mun onkin sitten enää täällä tää aterellimakkara jäljellä. Tää ei tietysti noitten kahden makkaran jälkeen maistu oikein enää millään. Sitten pisteitä HK Cabanossi Ranchille. Mä annan 4,5/5. Yllätti, en odottanut noin hyvää. No, en mä ihan tiedä, että mitä mä odotin, mutta mä odotin, että se olisi ollut vähän ehkä enemmän kumimaisempi se makkara. Mutta se oli kyllä mun mieleen tosi hyvä koostumus ja maku myös. Sitten Kariniemen kananpojan buffalomakkara, se oli taas vähän niin kuin ton Cabanossin vastakohta. Se oli vähän pettymys. Kariniemen buffalomakkara 3/5. Ei se umpi surkea ole, mutta sanotaan, että Kariniemi sittenkin vähän petti mut. Ei muuta kuin oikein hyvää kesää ja menkää sinne grillin ääreen ja pistäkää grillit tulille ja maistelkaa makkaroita ja nauttikaa kesästä. Nähdään taas ensi video parissa ja hei, jos et oo vielä tilannut kanavaa, niin pistä nyt saman tien tilaten ja muista myös peukuttaa.